saatavilla. — Kiitos. Kiitoksia. — Edustaja Laakso. Arvoisa herra puhemies! Ravintoloita todellakin pitää auttaa, ja tällä hetkellä pitäisi auttaa lähinnä juuri niin, että mitä ravintoloista kuulee, että mitä apua pystyttäisiin auttamaan, mikä ei välttämättä aina maksa. Eli ulosmyyntiä esimerkiksi panimotuotteille ja kaikennäköistä muutakin hommaa. Sen lisäksi, että päästäisiin nyt tässä kohtaa pinnalle, niin tulee kuitenkin sekin aika, kun ruvetaan jollain tavalla yrittämään pelastaa sitä, mitä pelastettavissa on. Ja siinä vaiheessa, kun asiakkaat takaisin palaa ravintoloihin, niin esimerkiksi alkoholin veron osuus ravintoloitsijoille olisi äärettömän hyvä kädenojennus siinä, että päästäisiin niin kuin omin jaloin sitten sitä myyntiä kasvattamaan. Työstän itse asiassa parasta aikaa toimenpidealoitteetta, joka on lähinnä suunnattu omistajaohjausministerille, eli tukkuliikkeiden kautta alkovelvoitettaisiin, tai nyt välttämättä niin tarvitse velvoittaa, mutta saataisiin suositus annettua Alkolle, että Alko lunastaisi näitä ravintoloita tällä hetkellä olevan viinavarastot takaisin, koska siellä aika monella on tällainen hetki, että ne rahat, mitä siellä varastoissa on, niin niitä ei sitten päästä kuitenkaan vähintään päästä kunnolla edes hyödyntämään. Yleensäkin matkailu- ja ravintola-alalle nyt ja tulevaisuudessa olisi äärettömän iso asia sekin, että saataisiin lyötyä kaikennäköisiä investointeja liikkeelle, eli kaikennäköisiä rakennushankkeita, väylähankkeita, niin kuin meillä Kaakkois-Suomessa on esimerkiksi valtatie 15 ja Saimaan kanavan sulkujen pidennys, kun Luumäki, Imandra, kaksoisraiteiden tekemiset, tällaiset, mitkä on joka tapauksessa tehtävä tulevina vuosina, olisi nyt hyvin äkkiä hyvä laittaa liikenteeseen, koska se auttaisi matkailualaa myös siinä, että saadaan vähän hotelleihin jonkunnäköistä täyttökapasiteettia. Kiitoksia. Edustaja Lohi.